saatana. Ota se ensimmäinen, niin sitten ei tuu mitään tollasta. Kestää kauan reagoida, kun ei osaa tajua. Joo, ei mitään, ei mitään. Kiitos. Ei mitään, mä ammun niin kauan, että tulee osuma. Punainen lippu on tuolla. Täällä on aika tyhjä. Ottakaa se punainen lippu haltuun. Käykää vaan ottaa lippu haltuun. Miksei sieltä tuu huutoa? Kato, miksei ne ota sitä lippuhallintaa. Kerkää kattois, miksei ne ota sitä lippuhallintaa. Oho, osuma!